miehelle. Maistar, Radio Dopar Levi. On kovaa, no on. Tästä lähtee pläkkäreitteen kesäreissu. Latvian Riikan kahtoko. Keskitorven Mika polttaa kumia. Oli sillä Peltolan Teemu ja täällä oli muutenkin. Käydään vähän kahtoinen sutta. Tervetuloa videon pariin. Olipa virallinen. Tästä tulee varmasti hauska reissu. Ja siinä meni Jalin YouTubeen neitsi. Olipa kyllä ensimmäinen, joka oli luonnollinen. Aamulla on kaikki lähtenyt 7-6 aikaa työhommiin ja käytiin aamu touhuamassa. Sitten lähdettiin ajelemaan Riikaa ja täällä pitäis vähän ottaa kontenttia. Yeah. Ja Tyrvänen tupeetta. No niin, ja lippu ja Ine. Kyllä täällä bensa haisi. Kyllä. Ja vähän kumiikin haisi. Vähän kumii paljon. Läkkäreitten joutuperuun. Ai että! Nyt ollaan hyvissä fiiliksissä. Pelipaikoilla. Pelipaikoilla on. Pelipaikoilla. Shutututututututu. Täältä työksessä. Meikä on ainakin koeajalla. Voi olla, että siellä on joku uhkaillaan ja kiristetään koko ajan. Vähän niinku liipasimme. Tekeillään koko ajan. Tietää mistä ne maksaa ja miksi ne maksaa ja että se ei joku numero lapulla ja sit tuli kattavaa. Aivan mieletön fiilis täällä, toi ukka paino ykköseksi tonne ihan helpolla. Ihan jaatavaa hyvää meininki tossa tallilla, kaikki ihan fiiliksissä. Todella siisti seurata tätä meininkiä. Pojat on ollut kahtomassa kisoja, ei oo tsemppauksesta ei oo jäänyt kiinni, että pojilla on kyllä ne on kyllä tsempannut mua kovasti ja mä en tiedä johtuiko se siitä, että kun mulla eka veto meni vähän pipariksi eilen lajitteluissa, niin ne tuli toiseen vetoon, niin ei siinä ollut kukaan, että no voi vitsikö meni näin, vaan että ei mitään, että se on vaan seuraavaan pitää laittaa sitten kaikki peliä. No ei mitään, me laitettiin ja mehän saatiin 82 pisteitä ja sen takia ollaan itse asiassa tänään päästy ajaan tuonne. Ja kaikki meni hyvin, mulla meni vaan sitten tuo ohjaustehosta ja remmi poikki, niin se sitten tyssäs matka siihen ja tiputtiin sitten top 32 pois. Mutta ei se kuitenkaan hymyä saa viiä pois, vaikka teilläkin joskus sataa vettä jotain muuta, niin ei se silti hymyä vie pois.
miehelle. Car, what do you do for living? I'm a service test technician for those wind turbines. Do you know the big fans? Yeah. Very nice, very fast. Very nice, very fast. Äijä tulee sitten ensi talvena niin katolle, kun on 30 astetta pakkasta, oikein parhaat keliit, niin tulet sitten meikän kanssa päiväksi työmaalle. Tämä voisi olla aika kova juttu, että pistetään meikän ainakin oikeisiin töihin sitten siinä. En tiedä paljon sun tuntivelotus on, mutta... Kyllä mä uskon, että päästään me siitä, ehkä me päästään sopuuhun.